Entäkö? Ihan viimeinen. Meillä on suljettu baari, mulla on 20 janosta. No niin, se käy koko. Kaulinen, toi oli viimeinen teko, minkä sä täällä teet. Ei viimeinen. Kaulinen, toi oli viimeinen teko, minkä sä täällä poliisiasemalla teet. Ei vaan toisiksi viimeinen, vaan ihan viimeinen, saatana jumala. Vittu, mulla on suljettu baari. 20 janosta tässä purkaa, joka vittu pitäis, mun pitäis järjestää tätä kappaa. No niin, Kaulinen, nyt sun... Vittu, loru loppuu. Miten se oikein päin sä näet? No niin, Kaulinen. Tuo oli viimeinen teko, minkä sä mun poliisilaitoksella teet. Perkele! Mulla on suljettu baari. Mulla on 20 janosta ja vitun vihas täs purkojakka rikkoo tuota Sokoksen ikkunoita tuo perkeleen kaupungissa. Ja sitten sota... En mä... Kaulinen! Ai. Käykö? No niin, Kaulinen. Tuo oli viimeinen juttu, minkä sä mun poliisilaitoksella piloa. Tai vittu. No niin. Se on ihan hyvä, että sä aloitat täydellä raivoa. Näin. Kaulinen! Tuo oli sun viimeinen tekos täällä poliisilaitoksella. Mulla on suljettu baari, kuollut koululainen. Mummoja vaan. Mummoja vaan. And action. No niin, Kaulinen. Mulla menee hermo sun. Sun takia yksi baari on suljettu. 20 purkua terrorisoi kaupunkia. Koululainen on tapettuna. Mitä sä oikein pommat? Mä etin. Noi, meidän nyt mennä. Ja perkele, mulla on kuollut koululainen. Ja kaikkea muuta paskaa, mitä mä en nyt muista, mutta mä haluaisin muistaa sotana! Älä koske niin toimista tärkeä. No niin, Kaulinen. Mulla on... No niin, Kaulinen, mä oon saanut tarpeeksi sun vittuilusta mulle, satana, ja mulle ja koko vittu hervan alle. Mulla on suljettu baari, 20 vihasta purkua, joka terrorisoi tätä vittu mummoja tuolla, vittu vähän sairaan. Action. Kaulinen, nyt mä oon saanut tarpeeksi. Mä en oo saanut puoliksi tarpeeksi. No niin. Mä oon saanut äänsä täkseen. On se kiva ilmoja pidetty. Mä olin eilen kaatossa. Kuokka mua pelottaa. Lähti jonkun tappaa mun omaan kotiin, tajuaks? Se on vakava rikos. No mun piti, mä yritin ampua sitä Kallista, mutta mä osuinkin siihen reimaan. Se on kuollu. Tein sinä vielä kaikki. Kaupoikin on kuollu. Kari. Nyt alkaa ruumiita tulee. Ja auta. Miten oli se käänty? Onko sillä sun pojalla yhtään kokemusta täältä kadulta? Ei sitten vitunkaan vedä. Toi on hirvittävintä, mitä mä oon eläissäni. Mitä mun piti olla? Hei, tää. Tiedätkö sä mitään tästä? Hei, jätkä. Eikö sä tää sitä ruotsinopettajan tappaa? Hei. Eikö sä jotain sitä? Eikö sä jotain sitä ruotsinopettajan tapasta? Ei tiedäkö sä mitään sitä ruotsinopettajan tapasta? Mennään tuonne johonkin eri paikkaan. Joo. Näyttäis kertoo kaikki mitä sä tiedät sitten.
Voi alkaa lättiläisiä. Okei. Okay. Soittele, jos saat jotain tietoa. Soittele vaikka et saisi. Hei, jät. Mitä sä tiedät, että ruotsin opettajan taustasta? Sun piti olla sinne taustalle naa. Mitä sä jätkä tiedät siitä ruotsin opettajan taustasta? Voi vii. Raipeet! No niin, kuota tuota raipeet! Raipeet! Herra! No noin on vaikeimpia näin. Niin. Et kuole! Ei, ei sitä kannata ottaa liian nopeasti. No niin. Raipeet! Raipeet! Herää! Se vitussa se saatana ambulanssi on raipee! Kuota. Raipee, älä jätä mua raipee! Raipee! Se meni ihan sikatyppä. Raipee! Raipee! Et sä mitään ambulanssia tarvitse, sä tarvit ruumisautoa. Sä toi raipe. Sä on kuin kohtauksia. Raipe. Mä kostan sun puolesta. Mä lupaan, sä kai kostit että jo. Mä tapaan se. Sä kostit jo. Action. Kuanne! Et sä oo mikään make tai tope. Okei. Sä oot kalliine. Kuakka. Kas sä oot? Kuakka. Kas sä oot? Kuakka. Ähä, ohi meni.